Tervetuloa kanavalle, ja yllättäen täällä on mulla vieraana keskustelukumppaniani Petteri Kallonen. Are you listening? Damn. Uh. Ja keskustellaanpa sellaisesta asiasta, jota tässä on jonkin aikaa mennyt, niin Ukraina- ja Venäjän välistä sodasta. Ei erityisoperaatiosta, vaan sodasta. Tervetuloa Petteri. Kiitos paljon. kiitos paljon. Aika kauan on mennyt, kun me tehtiin video sun kanavalle, missä käytiin, että nyt se sota on alkanut. Kyllä, kyllä. Mitä siitä on puolitoista vuotta reilu? Helmikuun 24.2022. Ja tuota, muistatko, kun tehtiin video joulukuussa 2021, 10. päivä joulukuuta, jos en ihan väärin muista, niin. Mä sanoin, että Venäjä hyökkää. Ja meitä oli kaksi Suomessa, jotka sanoivat, että Venäjä hyökkää kohta. Jos sulla on semmoinen klippi tallella, missä sä sanot sen, niin se sopisi tähän meidän tosi Mä hyvin. La Voisi laittaa tähän kohtaan pienen pätkän siitä. Se on, se on totta, joo. Mä voisin laittaa siihen linkin sitten sinne. Tota, äh, tässähän se kauhun tasapaino on tällä hetkellä menossa siinä mielessä, että jos nyt. Putin niin kuin on aikeassa niin hyökätä, hyökätä tonne, tonne tota, ää, tonne Ukrainaan, niin siinä on todella todella pahoja seurauksia tulossa. Ja siinä voi olla seurauksia myöskin Suomelle. Mutta oikeasti, niin, niin tota, ää, mua haukuttiin ää, tota Venäjän vihamieliseksi ja, ja mua haukuttiin kaikenlaisilla nimityksillä ja NATO-intoilijaksi ja kaikkea tällaista näin. Silloin, okay. että, että ei siitä mitään tule ja missään tapauksessa ei hyökkää. Mä en, mä en kertakaikkiaan ymmärrä sitä, että sitten sen jälkeen moni sanoo, että joo, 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 kyllä mäkin tiesin. Mutta onneksi on suuri osa, joka on sanonut, että juu, en oikeasti tajunnut sitä. Ja mitä mieltä sä oot, että olisitko uskonut, että tämä sota kestää näin kauan? Mutta mä palaan takaisin vielä tähän, tähän, tuota, tähän Ukrainan tilanteeseen siinä mielessä, että, että jos mietitään sitä, että mitkä. Siellähän on 100 000 sotilasta ja ylikin siellä Ukrainan rajalla, ja, ja Putinin joukot, Venäjä on valmis hyökkäämään sinne. USA ja NATO ei lähde puolustautumaan sieltä, mutta sitten alkaa pahoja juttuja. Eli Putinilla on kolme mahdollista juttua, mitkä hän voi tehdä. Yksi on neuvotteluratkaisu, yksi on sota, täysmittainen sota, ja sitä kautta sitten tuota, tulee hirveät pakotteet. Ja mitä ne pakotteet on, muun muassa kaasuhanaa menee kiinni, Baiden pistää Euroopan kaasuhanaan kiinni, ja sen jälkeen sitten noi, noi tota, tota Putinin joukot onkin ihmeissään. USAhan ei mene, eikä NATO mene sinne Ukrainaan mutta tuota, tilanne voi olla todella katastrofaalinen. Tästä syystä muun mm. muassa ulkopoliittisen instituutin kaveri, kaverikot siellä nyt selitti sitä, että, että Suomi saattaa olla liittymässä Natoon jo maaliskuussa ensi vuonna. Siihen mä en helposti usko, mutta toivon, tai toivoisin, että se olisi totta, mutta sitä se ei ole kyllä kuitenkaan. Ei. Muistaakseni mekin mietittiin sitä, että nyt ei mekku silloin varmaan sitten, kun se oli alkanut, niin me mietittiin sitä, että hitsi ei vie, että on niin kauhean sotajoukko siellä ja siellä on 40 kilometriä pitkä kolonna tulossa kohti Kiovaa, että se on viikko ja se on siitä ohi. Se on, niin, mä, mä muistan tämän saman. Puhka aika selvästikin, mutta silti mä haluan esittää kysymyksen, että jos kuvitellaan, että sota syttyisi Ukrainaan Venäjän ja Venäjän miten se sota etenisi ja miten se päättyisi? Jaa, to, toikin mielenkiintoinen kysymys, että miten se, miten se etenisi. Ää, tota, ensiksi toi Ukraina pistää kovasti hanttiin tietysti. Ää, toi, ää, jos Putin nyt viivyttelee, niin Naton joukkoja saattaa tulla semmoisiin puolustusasemiin, niin ne pystyy tekemään Venäjän joukolle jotakin. Ja silloin meillä on laaja mittainen Euroopan sota päällä. Ja sitä Putin ei halua, hän haluaa mennä sinne voittajana. Hän haluaa niin, että kansa sanoo, että meillä on hurja johtaja, joka tekee tuota Nato-laajenemisesta stopin ja niin edelleen, mutta tuota, vaikea mennä sanomaan katastrofi joka tapauksessa ja katastrofin alku myöskin Putinille, koska tämä ei menisi niin kuin villasella painettuna niin Krimi tietyllä tavalla. Sitä paheksuttiin ja paheksutaan edelleenkin ja Putinhan sanoo, että Krim kuuluu Venäjälle, mitä se ei oikeasti kuulu. Kuinka paljon uskot siihen, että me, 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 saadaan, siis me nähdään sota? En, en mä, siihen, mä, toivon hartaasti, että näin ei tule käymään, koska, koska, siitä olisi monenlaisia seurauksia, taloudellisia, yleistaloudellisia tappioita ja kaikenlaista muuta semmoista. Nyt meillä jo tällä hetkellä öljyhinta on aivan hirveissä lukemissa ja jos tulee täysmittainen sota, niin sen jälkeen se vasta nouseekin se öljyn hinta ja moni muu asia taloudessa menee poskelleen jos, jos se täysmittainen sota syttyy. Mm. Mitäs muuta totta onko jotain muuta lisättävää vielä? No, tähän? ei mulla oikeastaan tähän tähän tuota, sitä toi Niinistö sanoa että ennenhan oli semmoinen että tiedettiin, että jos toinen suurvalta painaa nappia ydinsodan merkiksi, niin toinen valmistautuu siihen tai valmistautuu samaan ja sitten lähtee pommit liikkeelle molempiin suuntiin. Silloin oli kauhun tasapaino. Nyt meillä on jäljellä enää kauhu, ei mitään muuta. Tämä on, tämä on Niinistön, presidentti Niinistön sanat. Ja se on todella, todella merkittävä juttu siinä mielessä, että, että jos Putin pääsee tällä tavalla rellestämään, niin, niin tota meille seuraa pahat asiat. Ja mä luulen, että jossain vaiheessa NATO-myönteisyys Suomessa nousee selkeästi enem, enemmistö, tai siis niin kuin korkeammalle kuin se nyt on. Puhutaanko päivistä, viikoista, kulkoista vai vuosista, mitä tulee siihen, että Syntyykö sota noiden Ukraina ja Venäjän välillä? Mä, mä sanoisin, että et, et, tuota, se, se on kuukaudesta kiinni. Ehkä se on kuukauden sisään tapahtuu joko se sota tai peräytyminen. Ja jos ne peräytyy, niin se on Putinille kasvojen menetys. Tietysti he voi keksiä kaikenlaista. Että se, silloin, silloin tietysti Putin pistää ulkoministerisen Lavrovin sinne juttuamaan, että, että me nyt tässä vaan vähän. Testailimme näitä juttuja ja me vähän kävimme vaan kokeilemassa. Ei meillä mitään sotaa aikeita tietenkään ollut ja niin edelleen. Mutta tuota, tähän liittyy muuten se vielä lisäksi, että, että tuota, toi Valko-Venäjähän toimii hybridisodankäynnin aseena Putinin tuota, tietynlaisesta määräyksestä tai Putinin niin kuin suostumuksella. Eli valko ja Lukasenko ei tekisi yhtään mitään, jos Putin ei sanoisi, että, että teepäs nyt tuommoinen juttu. Ja sitten Lukasenko, tai Putin, Putin väistyy taakse ja sanoo, että minä oot tehnyt yhtään mitään. Itse Lukasenko itse siellä jotain tekee, mutta, mutta tuota, kaikki, kaikkihan sen tietää, että oikeasti Putin vetää kaikista naruista valko osalta. Että, mut, mutta nyt todistetusti, mä en tiedä, siis jos nyt laitettaisiin Ukrainan kartta, niin ja mä en osaa sanoa, että mitkä alueet on Venäjä vallannut. Tiedätkö sä näitä juttuja? Vai Tata, onko siellä joo, mitään? mitään? It, itse asiassa, saattaa itse asiassa, tuota, olla jopa niin päin, että Ukraina on vallannut takaisin enemmän kuin, kuin mitä Venäjä on ottanut niin kuin uusia alueita. Ja, ja tuota, nythän se yrittää, vallata semmoista pientä Andvikan kylää siellä. Ja tota, sinne on, mä tässä kysyin X, eli entisestä Twitterissä kysyin, että, että mahtaako siellä olla serpialaisia vapaaehtoisia. Siis siellä on kahjoja serpialaisia lähtenyt sotimaan Venäjän puolella. se on ihan käsittämätöntä. Ja siihen sanon pienen semmoisen sivukaneetin, niin Saksassa alkaa tulla semmoisia niin sekä Ääri ääri oikeista puolueet, jotka kannattaa Putinia. Aivan Saksassa. Saksassa. Eikö tämä e ole huolestuttavaa? Sen takia Saksa ei uskalla tehdä ja liittokansleri ei uskalla tehdä asioita niin kuin sen pitäisi ja se jarraa siellä, ettei jotenkin poliittinen uskottavuus menisi ja kaikkea. Siellä on se itä, se on siis käsittämätön juttu, miten Itä-Saksa, joka oli täysin p tähti ska maa. En vitti sanaa sano ääneen. Se oli aivan käsittämättömän rappio maa. Ja se oli, siellähän Putin sieltä lähti sitten, libe, libe, li, livettiin, kun se oli KGPn upseerina Berliinissä ja, ja tota, alistivat itäsaksalaisia sen, kun kerkesivät näillä muureilla ja kaikella muulla systeemillä. Ja tota, mä en, mä en niin kuin voi tajuta itä jotka vielä niin kuin, ä, kaiholla ajattelee sitä Neuvostoliiton olemista siellä ja muuria ja kaikkea tämmöistä. On, niin, mä sanoin, että ne on pipiä. Ne on kerta kaikkiaan pipeä. Palataan tähän Ukrainan tilanteeseen. Niin tota, Onko niin mitään tulevaisuudesta, arvailua tai yhtään mitä, että kuinka kauan tämä jatkuu? No näyttäisi siltä tällä hetkellä, mä en ole siis semmoinen sota-asiantuntija sinällään, vaikka jatkuvasti sitä seuraankin, niin, niin tota, tässä on mahdollisuuksia, että tämä jatkuu vuoden helpostikin, ja silloin voi olla, että Venäjän ammukset on loppu, ellei sitten rupea Kiinasta satamaan kauheasti ammuksia sinne ja, ja, ja Koreasta, niin se jää nähtäväksi. Ja tota, sitten on nämä dronet, mitä molemmat käyttää. Ja tota, tähän niin muistan vielä, niin, niin, Ukraina menettää noin 10 000 dronea kuukaudessa. Ja osahan niistä menee, koska ne on itsemurhadroneja, eli ne menee lentää ja räjäyttää panssarivaunun ja siihen ne hajoaa. Mutta jos ne ei ole kalliita, niin se ei haittaa mitään, koska se panssarivaunu maksaa kymmeniä miljoonia ja se drone maksaa 500 eurosta 5000 euroa. Jos Pohjois-Korea ja Kiina päättää rupeaa auttamaan Venäjää Ukrainan kaatamisessa, niin kuinka kusessa siinä vaiheessa Ukraina on? Ei, ei se mene noin vaan helposti, tota, siis auttavat jo mutta piilossa tietyllä tavalla. Mutta siellä on laskettu, että sieltä tulee, niin Pohjois-Koreasta tulee koko ajan junalasti tavaraa ja Kiina antaa noita drone-juttuihin ja semmoisia kaikenlaista juttua. Mutta tota, e, e, siellä, siellä, on, toisaalta niin hyviä juttujakin, kun, kun tota toi pystyy, siis Ukrainalla, kun se pystyy käyttämään semmoisia uusia aseita, joilla se pystyy niin semmoisen Tietynlaisen varjon tai semmoisen pommivarjon heittämään niin kuin tyyliin ampumaan kaikkea. Mä en muista sitä nimeä, millä se menee, semmoinen tietynlainen mm -hmm. sateenvarjosysteemi, jolla, jolla se tuhoaa älyttömästi tavalla Ja sitten kun sillä on semmoisia pommeja nyt, jotka kantaa pitemmälle, mutta mä odotan yhtä tiettyä asiaa. Venäjä! Eli Neuvostoliitto, siis siihen Putin on tähtää, mä olen monta kertaa sanonut, niin Venäjä rakentaa tällä hetkellä sieltä Mariupolin ja niiden läpi sinne Krimille rataa, rautatietä. Ja minusta on ihan hyvä asia, tiedätkö miksi? No? Kun ne on saanut sen valmiiksi ja Ukrainalla on sopivia, sopivan kantamia, kanta, kantavan ohjuksia, kun se on valmis, ne katsoo, että nyt menee ammusjuna ja ammusjunaan kolme rakettia tai, tuota, sopivasti. Se koko homma räjähtää ilmaan ja puolen kilometrin alueelta niin, ä, rata häviää kokonaan, sitä rakennetaan uudelleen. Sitten tulee seuraava korjaus ja seuraava ammusjuna taas ammutaan alas toisesta kohtaa ja pistetään palasiksi. Ja sitten pikkuhiljaa kertsin salmen silta uusiksi ja kaikkea muuta tämmöistä. Ja sitten se tie, mikä menee, mitä pitkin sinne Krimille pohjoisesta vie tavaraa maanteitse, se kanssa ajalle. Tämä on tämmöinen loputon, vähän kuulostaa loputtomalta sodalta. Kyllä se, kyllä se kuulostaa aika pahalta siinä mielessä, mutta että onneksi Ukraina on pystynyt taistelemaan vastaan ja ja, ja, Venäjä ö, on surkea näissä systeemeissä. Niin, ja tähän vielä voisi sanoa sitä, että siellähän on huikeita häivehävittäjiä, sukhoi, mikä se numero olikaan, niin Venäjällä, mutta ne ei käytä sitä. Tiedätkö miksi? Onko? No. Sen takia, että ne häiveominaisuudet ei toimi. Venäläisellä tekniikalla on pikkusen vähän huonoja hommia, nimittäin kun ne on laittanut sinne alle ohjukset, niin ne ohjukset ei olekaan häiveohjuksia, vaan ne paljastaa heti tutkat näkee, että nyt tulee hävittää ohjukset alla. Niin ne ei saa piilotettua niitä, kun ne ei sovi sinne alle, sinne koneen sisään. Eli hyvä. yes, hyvää Venäjä, kyllä te olette perhanaa hyviä. Että tässä kaikille noille trolleille ja muille. Niin Kuinka saa... paljon se seuraat Onko se sun arkipäivää, että sä joka päivä esimerkiksi seuraat, että mitä siellä tapahtuu? En ihan joka päivä enää nykyisin, mutta aika paljon eilenkin, vaikka tänä aamuna taisin katsoa, kun tota, tämä kenraalimajuri Toveri kertoo, missä mennään tällä hetkellä. Mutta en mä esimerkiksi, kun siellä on nämä suomalaiset asiantuntijat tuolla netissä, niin kertoo tämä yksi, mikä tekee niitä karttoja sen kanssa siitä, miten se etenee, niin Sota etenee niin ja rintamalinjat etenee, niin en mä semmoisia niin läpikato koko ajan en niin kuin tunteja käytä siihen. Mutta mä selaan kyllä, jos tulee joku tietty uutinen, niin mä katson, kun, kun, kun tota, ne on räjäyttänyt jotain äh, Nuriin ja niin edelleen. Että ja sieltä... sä oot saanut paljon palautetta liittyen tähän Ukraina-tilanteeseen luultavasti kanssa. Joo, kyllä, joo. ja mm -hmm. Mä laitoinkin johtiin edelliseen videoon siitä vitsailin sitä, että yksi kaveri, joka, joka voi sen tähänkin sanoa, niin yksi kaveri selitti, että hän on, hän on tosiaan niin Suomen so, sotaveteraani. Ja sitten hän kirjoittaa, hän ei edes tajunnut, että Suomessa ei ole nuoria sotaveteraaneja. Ja tämä oli nuorehko kaveri, todennäköisesti pitkästi alle 50 oleva trolli. Ja sitten hän, hän esitti passin, ja sitten, tai... Sol, ja sitten, että minä olen suomalainen tai suomalainen. Mä en muista, mikä se <Tot left> taas olikaan. Ja tota, hän vakuutti, että tässä on päivämäärä ja tässä on hänen passinsa. Ja mä en tiedä, mistä hän oli saanut jonkun passin, mutta tota, hän ei osannut kirjoittaa edes suomeksi. Nämä on näitä. Nämä on näitä. Mutta siis valitettavaa se on se sota, sota kaiken kaikkiaan. Ja, ja tota, mä toivon, että USA ja Saksa. Ranska antavat sellaisia ohjuksia, että ne pääsee tuhoamaan riittävästi niin, että, että siellä lamautuu kaikki. Ne ammas, venäläiset ammusvarastot lentää ilmaa ja, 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 tuolla Krimillä saadaan tuhottua vaikka mitä. Niin, ja saataisiin Putin jotenkin tuhottua vielä. No se on, se on juttu, sillä sitä ei, voi, sitä ei valitettavasti pystytä tekemään. Ja sitten tähän voi taas tehdä se viittauksen, että entä sitten, jos tulee atomisota? No ei tule. Niin. Ei tule. Mm. Yksinkertaisesti mm. ei tule. Tiedätkö miksi? No. Koska, koska Putinhan aloitti tämän, ato, että nyt me käytetään mm -hmm. Ja se aloitti sen silloin, kun ensimmäiset avustuskivärit meni Ukrainaan. Seuraava oli, kun sinne meni äh, tota, luotiliivejä, me käytetään no. ydinaseita ja mehän ammutaan kaikki alasteet. Me tuhotaan Eurooppa ja kaikkea. Sitten tuli ja tuli tykkejä ja ammuksia ja ohjuksia. Joka kyllä sama juttu, aina. Mutta eivät uskalla käyttää sitä yksinkertaisesti siitä syystä, että jos ydinsota alkaisi, niin sen jälkeen Putin punkkereen ei lentäisi ilmaa ja Moskovasta lentäisi puolet ilmaa ja niin edelleen. Eli Venäjä häviää ja sieltä tulisi valkoinen lippu hyvin äkkiä, että hei, Älkää nyt tuhotko meitä ihan kokonaan, koska sitten kun Putin tai se järjestelmä on Kremlon hajalla, niin sen jälkeen siellä on pakko jonkun, ää, tota, toi, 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 tämä jonkun Lavrov-Lierovin tai muiden mm -hmm. esille ja sanoa, että hei, että älkää nyt tuhotko meitä kokonaan, että, että nyt Putin on, on tota, jonnekin kadonnut, että ei me tarvita sitä enää tai jotain muuta vastaavaa. Joo, se on hienoa kuulla, että tai kuunnella tuota juttua, kun sä tiedät, mistä sä puhut. No joo, siis kyllä mä, kyllä mä aika paljon olen tosiaan seurannut, että, että mä niin kuin heittelen vaan näitä, mutta kaikkein hauskinta on tosiaan näiden trollien kanssa väitellä ja vesellä niitä, niin sanottuja kakkosen päähän ja silti, silti ne yrittää uskoa siihen. Sitten kun niille kertoo, että millainen palkkataso niillä on, niin minä en tiedä mitään Pietarin palkkatasosta. Ja taas tulee jotain virheellisiä tietoja siihen. Ne väittää olevansa suomalaisia Suomessa, mutta sitähän ne ei ole, kun ne on ei ole. Hei, kuule, tämä oli hauska jutella tästä asiasta. Tämä on oh. hauska ehkä väärä sano, hauska sana. Hauska, sano, joo. Siinä on niin, mielenkiintoista ja ehkä. Hauskaa tässä oli se huomata, että kuinka paljon sä tästä asiasta tiedät verrattuna siihen, mitä mä tiedän, ehkä jotain näitä, että mitä suunnilleen siellä tapahtuu, niin sä osaat niin kuin avata asioita viisaasti. No niin, toivottavasti sieltä joku muukin saa jotakin, jotakin vinkkejä noihin juttuihin, ja tota, pistäkää kanavaa tilaukseen, ja Joo. palataan tos. näihin asioihin piakkoin. Kiitoksia, Kyllä. moi. Kiitos, moi.